hallinnut Oulun palloseura. Tässä yksi ottelun hahmoista Samuli Niskanen purjehtii yksin läpi. Hän tekee ensimmäisen puoliajan päätösnumeroiksi 0-3. Toisella puoliajalla löytyy rytmiä myös varkautalaisista. Tässä VP:n rangaistuslaukaus ja Petteri Jokinen. Numerot ovat 1-3. Hetkeä myöhemmin on vuorossa oululaisen rangaistuslaukaus. Markku Kilpeläinen tekee numeroiksi 1-4. Toisen puoliajan lopussa oululaiset olivat selvästi parempia ja ottelu päättyi lopulta täällä Varkaudessa numeroihin 3-8. Ja muut mestaruussarjatulokset: Porvoon Akilles, Mikkelin Kampparit 6-2, Botnia Helsingistä Veitsiluodon vastus 4-2, Jyväskylän seudun palloseura Lappeenrannan Veiterä 2-7. Tenniksen Davis Cupin finaalia Ruotsi-Intia jatkettiin Göteborgissa nelinpelillä. Mats Wilander ja Joakim Nyström eivät olleet yllätettävissä, vastaanhan he saivat Viljai ja Anandad Amrit Rajivin ja ottelu kulki seuraavin luvuin 6-2, 3-6, 6-1 ja 6-2 ja näin Ruotsi johtaa jo 3-0 ja on jo voittanut koko ottelun nyt jo neljännen kerran, kun jäljellä ovat vielä toiset kaksinpelit. Ja nyt ruudun lopuksi Shakin MM-otteluun Sevillaan, joka keskeytyi eilen. Puolustava maailmanmestari Garri Kasparov ja haastaja Anatoli Karpov asettuivat pöydän ääreen tänään kello 17.30. Karpov siirteli ahkerasti kuningastaan, mutta Kasparovilla oli materiaalissa sotilaan etu. Tuntien kuluessa saatiin myös ratkaisu. Kasparovin oli voitettava ja päästävä tasapeliin 12-12 pisteissä, ja sen hän myös teki ja säilytti mestaruutensa. Palkintosumma Sevillassa oli noin 8,5 miljoonaa Suomen markkaa, josta 24-vuotiaan Kasparovin osuus on 62,5%, joten kyllä Sakillakin elää, jos sitä osaa. Thank you.